Kiitos ja tosiaan hyvää iltapäivää. Kysymys on, että voiko nukkumalla laihtua? Ehkä siihen ettei ihan vastausta saa, mutta tarkoitus on nostaa esille se asia, että tässä on mainittu liikunta ja ravinto tärkeinä tekijöinä painonhallinnassa. Kolmas tärkeä tekijä on uni. Me tiedetään nyt suomalaisten aikuisten terveydestä tämä asia, eli lihavuus yleistyy, masennus yleistyy. Todennäköisesti tämä masennuksen yleistyminen selittää myös tätä lihavuuden yleistymistä osittain, mutta ei täysin. Siellä taustalla tietenkin on myös muita asioita. Ja yksi, joka myös liittyy lihavuuteen, masennukseen, on unettomuus tai riittämätön yöuni, huonolaatuinen yöuni. Ja siitä me tiedetään, että niukka uni, oli se sitten lyhentynyt, siis henkilö on nukkunut ihan normaalin pituisia unia ja suht hyvin, mutta se on jostakin syystä selkeästi lyhentynyt melko nopeasti, tai sitten, että jo pienestä pitäen nukkuu iänmukaista tämmöistä normaaliarvoa lyhyempiä, viitearvoa lyhyempiä yöunia pitkäkestoisesti, niin tämä näyttäisi altistavan lihomiselle. Tästä on selkeää näyttöä maailmalla tehdyistä tutkimuksista. Se koskee sekä lapsia, nuoria että aikuisia. Ja sen perusteella onkin päätelty, että painonhallintaa edistää siis se, että nukkuu joka yö riittävän pitkän ja myös riittävän hyvälaatuisen unen. Eli käytännössä sitten, miten siihen voisi puuttua tähän asiaan myönteisessä mielessä, olisi se, että löydettäisiin nukahtamista houkuttelevia keinoja, ja nimenomaan sitten niiden lisäksi vielä, että pystyttäisiin pitämään unirytmi, univalverytmi säännöllisenä. Tässä on yksi esimerkki niistä ohjeista, jotka on hyväksi havaittu, jos kyseessä on nimenomaan epäsäännöllinen unirytmi tai viivästynyt unirytmi, koska ne usein sitten johtaa myös liian lyhyeen, liian vähäiseen yöuneen, univajeeseen ja univelan keräämiseen. Eli pyritään säännöllistämään tätä nukkumaanmenoaikaa ja heräämisaikaa, sitten aamuisin oleskelemaan mahdollisimman paljon mielellään ulkona valoisassa, mutta myös tietysti syksyllä ja talvella sisällä se on mahdollista lisätä valaistusta tai ottaa käyttöön näitä valohoitolaitteita, koska ne rytmittävät ihmisen sisäistä kelloa ja vuorokausirytmiä ja sitä kautta päivärytmiä ja unirytmiä. Valossa oleskelua iltaisin tulisi toisaalta taas välttää, koska se viivästyttää näitä rytmejä ja usein johtaa huonolaatuisempaan uneen. Aterian rytmi pitäminen säännöllisenä on eduksi. Aamupalan syöminen mahdollisimman pian heräämisen jälkeen, tai ainakin niin, ettei jätä aamiaista tai aamupalaa syömättä. Lounaan syöminen mielellään aina suunnilleen samaan aikaan päivästä, ja sitten isoa ateriaa ei enää liian myöhään illalla, jotta se ei taas aiheuttaisi nukkumiselle ongelmaa eikä viivästyttäisi päivärytmiä. Sitten tietysti nämä virkistävät aineet, niiden käyttö, etenkin kofeiinipitoisten juomien suhteen kannattaa myös huomioida, ei liian myöhään, jos haluaa yöllä nukkua hyvin. Päiväunien nukkuminen on yleensä epäedullista. Jos yöllä haluaa nukkua paremmin, niin ei mielellään kannata nukkua kyllä päiväunia. Ja ei ainakaan liian myöhään. Koska mitä myöhempään ja mitä pitemmät päiväunet nukkuu, sitä huonommin nukkuu seuraavana yönä. Ja liikunnan harrastamisesta, jos harrastaa liikuntaa tai kuntoliikuntaa, urheilua, niin mielellään tietysti sinne aamuun tai aamupäivään kannattaisi nämä liikuntatuokiot ajoittaa. Nyt tässä käypähoitosuosituksessa on tosiaan muistettu myös uni, ei pelkästään ravitsemus tai liikunta, vaan unesta siellä todetaan, että tehtävänä olisi ottaa nukkumistottumispuheeksi, siis että saataisiin käsitys siitä, että miten ihminen nukkuu, kirjata tiedot ja kannustaa nukkumaan tarpeeksi. Se oman unen tarpeen tunnistaminen on se avain tässä asiassa. Aikuisiällä unen tarve tavallisesti vaihtelee 6 ja 9 tunnin välillä, mutta saman ikäisten ihmisten kesken on hyvin suurta vaihtelua siis. Et otetaan 40-vuotias ihminen,
että yksi 40-vuotias ihminen, jos hän on terve, hän tarvitsee pysyäkseen virkeänä ja terveenä 6 tunnin yöunet joka yö. Mutta toinen 40-vuotias voi tarvita samaan 9 tuntia unta joka yö. Eli se oma unen tarve pitäisi pystyä tunnistamaan. Sitten vuorotyötä ja etenkin yötyötä tekeville tulisi sitten suunnata tarmokkaammin toimenpiteitä, jotka ehkäisisivät lihavuuden syntyä. Ja erityisesti pitäisi tukea niitä, jotka nukkuvat jo liian vähän, jotka kärsivät univajeesta ja ovat keränneet univelkaa. Ja myös heitä, joilla univalverytmi on epäsäännöllinen. Tämän epäsäännöllisyyden voi havaita tavallisesti arki- ja vapaa-päivien nukkumaanmenoja ja heräämisaikoja vertaamalla. Jos ne poikkeaa toisistaan huomattavan paljon, se on merkki siitä, tästä sosiaalisesta jetlagista tai tästä unirytmin epäsäännöllisyydestä. Sitten miten voi tuota ohjeistaa ja neuvoa tässä asiassa ihmistä. Eli tulisi varata omaa unen tarvettaan vastaava tuntimäärä yöunta varten, mutta se vaatii ajankäytön suunnittelua ja hallintaa. Yöunen laatua voi parantaa siis nimenomaan pyrkimällä tähän säännölliseen unirytmiin sekä nukkumaanmenoajan että heräämisajan suhteen, tai ainakin jommankumman. Yleensä ihmiset valitsevat sen heräämisajan, että pitävät sen säännöllisenä. Sekin tietysti säännöllistää sitä unirytmiä, mutta kannattaa muistuttaa myös se, että ei virkistä itseään myöhään illalla, jos siis yöllä on tarkoitus nukkua liian myöhään illalla, koska se sitten helposti viivyttää tätä nukkumaanmenoaikaa ja aiheuttaa univajetta välittömästi. Ja seuraavana päivänä ei sitten riitä sitä toimintatarmoa, jotta pystyisi liikkumaan sillä tavalla kuin haluaa, tai niin paljon tai niin tehokkaasti kuin haluaa. Ja myös syömisen suhteen tapahtuu muutoksia huonosti nukuttujen öitten jälkeen. Eli nälkä iskeekin tavallista voimakkaammin huonosti nukuttujen öitten jälkeen, jolloin tietysti se johtaa usein ylen syömiseen ja vielä siihen aikaan vuorokaudesta, eli myöhään illalla, jolloin sitten elimistöllä ei ole enää tehokkaasti mahdollisuutta polttaa näitä liikakaloreita pois, ja sitä kautta lihominen alkaa. Lasten ja nuorten osalta ja myös heidän vanhempiensa osalta tulisi kehottaa vähentämään ruutuaikaa ja rauhoittumaan riittävän aikaisin illasta kiireettömiin iltatoimiin, jotta olisi mahdollista nukkua tämä omaa unen tarvetta vastaava yöuni. Ja mikä on se riittävä yöuni? Tässä liikuntasuosituksissa on lähdetty liikkeelle siinä, jos katsotaan mitä täällä pyramidin alla on, se mihin se pyramidi rakentuu, on riittävästi palauttavaa unta. Eli jos nukkuu riittävän pitkään, riittävän hyvälaatuista unta, se takaa sen toimintatarvon sitten seuraavaa päivää varten, jotta jaksaa myös liikkua riittävästi. Ja jaksaa myös huolehtia siitä syömisestään, että se on terveellistä ja mahdollisesti myös ateriarytmin mukaista. Ja tämä tarvittava unimäärä, unen tarve, se muuttuu iän mukana. Tässä on nyt tuoreimmat suositukset, kansainväliset suositukset tulevat Yhdysvaltojen puolelta, mutta pätevät varmasti muuallakin. Eli siinä on eri ikäryhmiä vastasyntyneistä vanhuksiin, ja nämä valkoisella näkyvät numerot tuolla sinisellä kentällä kertovat siitä tuntimäärästä, joka tulisi nukkua joka yö, jotta voidaan katsoa, että se uni on ainakin pituutensa suhteen riittävää. Tietysti täytyy toivoa, että myös se laatu on riittävän hyvää. Eli ei pelkästään voi katsoa sitä unen pituutta, koska ihminen voi tuntimääräisesti näyttää nukkuvan ihan riittävän paljon, mutta jos se uni on ollut kovin katkonaista ja jäänyt sitä myöten liian kevyeksi, niin se ei ole laadullisesti ollut riittävän hyvää. Ja yksi seikka, mihin on kiinnitetty nyt viime aikoina suurempaa huomiota, on se, että älylaitteet näyttävät häiritsevän selkeästi sitä, saako nukuttua riittävästi. Jos älylaitteen ottaa makuuhuoneen puolelle, vaikka sitä ei siellä käyttäisikään aktiivisesti, vaan se on siellä makuuhuoneessa
niin se, jo se näyttää riittävän siihen, että uni häiriintyy. Eli nukutaan lyhyempiä yöunia, nukutaan laadullisesti huonompia yöunia ja ollaan seuraavana päivänä väsyneempiä. Eli ohjeeksi on otettu lasten ja nuorten ja tietenkin myös aikuisten osalta se pätee yhtä lailla, että mielellään näitä älylaitteita, puhelimia tai vastaavia ei oteta lainkaan makuuhuoneeseen, vaan ne jätetään makuuhuoneen ulkopuolelle, jos se vaan on mahdollista. Näin, tämä oli tämä tietoisku teille unesta ja lihavuudesta. Paljon kiitoksia, Timo. Se, mikä tässä ilahduttaa, on, että nyt ansiostasi tähän käypähoitosuositukseen on nimenomaan laitettu sitten näitä aika käytännönläheisiä, että tee näin, opasta näin, tämä on hyvä kysyä, tämä on hyvä kartoittaa, tässä on hyvä ohjeistus, näin seurataan. Tämä on hurjan käytännönläheinen tämä uniosuus, kuin myös muutkin osuudet tästä käypähoitosuosituksesta. Sä oot saanut tänne pari kysymystä. Minkä takia juurikin se aamupala aika pian heräämisen jälkeen on hyväksi? Onko sille joku fysiologinen tai muu perusta? No se on havainto siis näistä tutkimuksista, että jos aamupalan tai aamiaisen jättää syömättä, niin se näyttää yhdistyvän haitallisiin asioihin, siis terveyden kannalta katsottuna. Se on tämmöinen rytmittävä tekijä. Eli tietenkin sitten, jos ei aamulla tule syöneeksi, niin se nälkä iskee sitten myöhemmin päivällä suurempana. Ja tietenkin tulee sitten syötyä enemmän myöhemmin päivällä. Ja se voi venyttää sitä, siis että ihminen pysyy aktiivisempana, tekee erilaisia asioita myöhempään ja myöhempään. Ja sitä kautta tämä koko päivärytmi alkaa viivästyä. Että ehkä se yksinkertaisesti johtuu tästä. Nythän on aika paljon puhuttu tästä näistä kellogeeneistä ja sitten tämmöisestä aikarajoitetusta syömisestä, time restricted feeding ja tämän tyyppisiä asioita. Tämä kiinnostaa kovasti nyt tutkijoita, mahdollisesti se kiinnostaa kuulijoita ja kansalaisiakin. Mikä sun käsitys on näistä uusista tutkimustuloksista muista kuin siitä, mitä tässä pyrit painottamaan, että alkupäivä painotteisesti mieluummin se syöminen ja se rytmitys sillä tavalla kuntoon, että se on tasasta ja säännöllistä ja sitten kevenee iltaa kohden. Mutta onko näistä sun käsityksen mukaan mitään hyötyä näistä muista, ehkä vähän vippaskin konsteilta kuulostavista yritelmistä rajoittaa syömistä johonkin tiettyyn aikaan päivästä? No kyllä, siis alustavaa näyttöä, ne tutkimukset on kyllä tehty aika pienillä osallistujamäärillä, jotka näihin tutkimuksiin on osallistuneet. Siis, mutta näyttää siltä, että jos sitä aikaa, joka tavallaan sallitaan syömiselle, rajoitetaan selkeästi, että se tapahtuu tiettyjen kellon lyömien välissä, jolloin on lupa syödä, ja ihminen tosiaan pitäytyy niissä ohjeissa, siis siitä näyttäisi olevan hyötyä. Se ei kovin nopeasti kyllä painossa näy, mutta nämä ihmiset ovat kuvanneet näissä tutkimuksissa, että heidän niin kuin se hyvinvoinnin tunteensa on parantunut. He ovat myös nukkuneet paremmin ihan objektiivisesti mitattuna ja tulleet kyllä liikunnallisesti aktiivisemmiksi. Että se ainakin luo tämmöiset hyvät valmiudet siihen, että on myös mahdollista niin kuin hallita painoaan paremmin ja myös laihtua, jos se on tarkoituksena ainakin jonkin verran. Kyllä. Onhan se tietenkin sitten niin, että erilaiset rajoitukset, säännöt, tiukat ohjeet, niin niistähän me pikkuhiljaa taas toisaalta puolin ollaan yritetty päästä eroon ja käypähoitosuosituksessakin ollaan joustavuuteen ja tämän tyyppisiin asioihin nyt panostettu aika paljon, mutta ehkä semmoinen tietynlainen elämän raamitus silloin, kun se hyvällä tavalla onnistuu, eikä siitä tule pakkomielle, eikä se vaikuta kehon kuvaan negatiivisesti tai mihinkään muihin tämmöisiin negatiivisesti, niin ehkä semmoisesta voi hyötyäkin olla. Mutta jäädään kuulolle. Mulla oli vielä tähän uneen liittyen täällä chatboxissa, huomasin yhden toisen kysymyksen. Se liittyy yötyöhön, joka on tietysti haaste tässä syömisen ja nukkumisen osalta, molempien osalta. Niin täällä kysyttiin, että onko sitä unta semmoisessa tapauksessa mahdollista jakaa
kahtia päivän aikana? Tai miten sä muuten opastaisit yötyöläisiä saamaan riittävästi unta ja sitten hallitsemaan syömistä? Muistan itse aikanaan, kun päivystin, niin oli kyllä hillitön hiilarihimo siinä seuraavana väsyneenä päivänä. Joo, se riippuu täysin nyt, että millä vuorojärjestelmällä niitä yövuoroja tehdään, että onko se säännöllistä yövuoroa, mikä on harvinaisempaa tietenkin, vai onko kyseessä kolmivuorotyö, että, ja miten ne on järjestetty ne työvuorot, mihin suuntaan ne kiertää, onko siinä se looginen kiertosuunta, joka tukisi sisäisen kellon toimintaa, silloin siihen on helpompaa sopeutua, silti se on monille vaikeaa. Työterveyslaitoksen sivuillahan on mainioita ohjeita tämän suhteen, että miten kannattaa vuorotyöläisen tätä nukkumistaan yrittää kohentaa. Se on tosi vaikea kysymys, koska vuorotyön tekeminen ja etenkin yövuorojen tekeminen, se on hyvin epäfysiologista. Ei se ihmiselle ole noin niin kuin luontaista. Asia selvä, siispä Työterveyslaitoksen sivuille. Hyvä.